No niin, morjesta vaan tätä Natu Sekalaisista. Ja tässä jaksossa olisi nyt tarkoitus vaihtaa sitten tähän Mondeon akku. Elikkä uusi akku on sitten tommonen hetkinen. Elikkä uusi akku on tässä. Varta Silver Dynamic E38 74 ampeerin. Onko tuosta 750A, onko tuosta tuo käynnistysteho tai mikähän se nyt onkaan. Ja katoin muuten, että on mutta aika huonon näköiset nämä liittimet jotenkin. No, kaipa se tuosta virra ottaa. Joo, eli tarkoitus olisi vaihtaa nyt akku tähän autoon ja tässä justiinsa katselen, että joutuuko ottamaan tämän ilmansuodatinkotelon pois eestä. Sillähän se tietysti vähän ehkä auttaisi, jos sen ottaisi pois siitä. Vai saisiko sitä? En tiedä kyllä. No kyllä. Lähteekö tuo koteto tosta pois? Mä en halua millään ottaa. Niin, otaanpas nyt. Saataisiko me tänne niin paljon tilaa, että se on kyllä sen ehkä siitä saa. Joo, otetaanpas niin. Mitäs kokoja täällä nyt on? 8 millinen. 10 ja 13. Kokeillaanpa lähtisikö ihan jaksais alkaa suodatinkoteloa ottaa pois. Otetaanpa tuo 8 millinen tuolta nyt ihan ekana pois. No saatana. Ei, kyllä se pitää ottaa nuo. Pitää ottaa nuo muut pultit tuosta ensin pois, kun ei tästä se osuu sitten heti tonne maihin kaikki mahdollinen. Otetaanpa ne irti ensimmäisenä täältä. Sinne, näin. Etkö mukaan sen verran käänny? No, kääntyy se sitten. Otetaan tuo toinen. Näin. Kähän tämäkin. Kähän tämäkin johtuu. Onkohan tämä nyt sitten mahdollisesti tuon akun valvontajärjestelmän joku virtajohto, kun se tulee tuolta miinusnavaan puolta tuohon. Taas tuo irtoas nyt sieltä. Mene sinä vaikka siihen. Sitten tosta tuo pois. Näin. Sinne. Sitten otetaan tuolta. Tuo 8 millinen tuolta, mikä pitää tuota akkua paikoillaan. Näin. Elikkä siellä on tää tämmönen näin. Se on nyt pois. Mitenköhän tässä käy? Onko täällä tiskillä? Tää on kyllä. Oho. Ei onnistu. Elikkä se pitää tuo perkele ilman putsarikotelokin ottaa irti. Ei muuten mahu. No, ei muuta kuin irti vaan. Lähteekö se tää kotelo täältä? Kyllä sieltä lähtee. Näin. Kotelo otettu siitä pois tieltä ja nyt se lähtee tämä akku täältä. Lähteekö? Eippäs sieltä nyt. Joo. Otetaanpa tuo sitten irti.
Noin. Joo, eli tässä on nyt tää mun vanha akku. Tää oli 85 amperi akku näköjään. Mä muistin, että tää oli pienempi. Exide Premium Carbon Boost. Ja uusi akku on sitten tämmönen. Elikkä Varta. 74 amperi. Se on vähän vähän pienempi. Niin kuin ylipäänsä kookin puolesta. Se on pari senttiä lyhyempi tää uusi akku nyt sitten. Mutta ei siinä mitään. Laitetaan uusi akku tilalle ja katsotaan. Laitetaanpa uusi akku paikoille. Sitten pistetään tuo toki jäykkä tossa tuo systeemi. Kauhean jäykkä. Noin. Pysyykö? Ei se siitä varmaan mihinkään lähde. Ilman putsarikotelo laitetaan vaikka seuraavaksi. Nyt sitten. Testää nyt taas tulleet. Kun ei oo liikaa tilaa. Hirveästikään et näe mitään. Noin. Aina jää johonkin joku kiinni. Ei. Aina pitää joku jäädä johonkin kiinni. Nyt se meni. Se meni paikoille. Ilman suodatin paikoilleen ja siitä laitetaan tuo kotelo. Noin. Mitä sitten puuttuu? Laitetaanpa tuo tonne kiinni vielä. Noin. Sitten ei muuta kuin ruvetaan laittamaan näitä virtajuttuja tänne kiinni. Noin. Ei uskalla liian kireelle laittaa. Sitten otetaanpa tuo. Tuo saa olla tossa. Tulee tuolla 13 millisellä pullutilmutterilla. Sitten tämä täältä. Noin, se on nyt ähkäisymomentissa. Sitten saadaanko me vielä jotenkin nämä hienoudet tänne. Otaanpas nyt. No, kyllä ne sinne jotenkin menee. Missä se on tuo? Noin. Nyt se pitäisi olla siinä. No niin, eli nyt meillä on tuo uusi akku tuolla paikoillaan, niin en tiedä, mähän nyt voisin sen toistaiseksi tehdä sillä tavalla, että kun tänne vaihtaa uuden akun, niin sehän pitäisi sitten sillä se niin kuin tälle autolle ilmoittaa, että nyt on uusi akku vaihdettu, niin mä voisin nyt tehdä tietysti tässä vaiheessa sillä tavalla, että mä teen sen nyt tälleen manuaalisesti. Ja sen jälkeen otetaan toi Forscan ja ruvetaan sieltä vähän kattelemaan, kun mä sain esimerkiksi semmosenkin vinkin, että jos tässä on tämä akun valvontajärjestelmä, oliko se Berta MS, eli BMS, niin se ilmeisesti niin kuin estää sen, että tämä auto ei lataa tuota akkua täyteen, vaan se jättää sen siihen johonkin 80%. Mä en tiedä, mitä helvetin hyötyä siitäkään on. Ei sitä ennen vanhaakaan autossa semmosia ollut, ja hyvinhän ne pelasi. Niin voitaisiin katsoa, saataisiko me se sitten pois päältä tästä. Mutta jos mä nyt oon oikein ymmärtänyt tämän homman, niin ihan aikana meidän pitää tosta keynatti tektekkä. Otetaanpas avaimet toi ihan lähelle. Noin, nyt on virta päällä ja
Pistetään ihan valotkin päälle ja sitten painetaan täältä takasumuvaloja 5 kertaa. 1, 2, 3, 4, 5 ja sitten hätävilkkuja 1, 2, 3. No ja nyt tuolla vilkkuu tuo akuvalo, niin pistetäänpä käyntiin. Näin. Nyt saadaan ottaa nuo takasumuvalot ja hätävilkutkin pois päältä. Niin nyt se mun mielestä on tehty. Mutta ei muuta kuin mä otan nyt ton Forscanin käyttöön, niin ruvetaanpa sieltä kattelemaan mitä löytyy. No joo, mulla on tässä nyt heti ilmeni ongelmia. Yllätys tän Forscanin kanssa, niin mäpäs nyt kokeilen varmuuden vuoksi. Mä käynnistän tän uudestaan ja pistetäänpäs tosta nyt virrat päälle autosta. Sitten käynnistetään tää Forscani. Tunnisti ajoneuvon ja lukee nyt kaikkia noita tietoja. Mutta tosiaan tässä nyt se homma, että mun pitäisi niin kun pystyä ohjelmoimaan toi akun valvontajärjestelmä pois. Mutta tässä meillä tulee sitten heti ongelmia valitettavasti. Eli me ei nyt jostain syystä päästä sinne, minne meidän pitäisi päästä. Mäpäs näytän sen, kunhan tämä tästä nyt lattaa tää Forscani, tän on koko ohjelman, niin millä kai tuo voi tallentaa? Katsotaanpas, eli kun me mennään tänne, niin täällä on tämmönen kuin BCMII, Central Configuration Main. Ja nyt kun me halutaan sitten tuo laittaa niin kuin päälle ja niin kuin vähän tutkii tuota, eli suoritetaan huoltoproseduuri, niin tää sanoo nyt ensimmäisen, että secondary bootloader file not found. Would you like to download it? Eli haluatko niin kuin ladata internetistä tuon tiedoston? Mutta tässä tulee nyt meillä heti ongelma, että kun me laitetaan tuohon kyllä, niin tulee tämmönen, eli loading SBL to primary module, virhe avattaessa tiedostoa. Please copy calibration file to sinne sun tänne. Eli mä en jostain syystä nyt pysty lataamaan sitä tiedostoa, että mä pääsisin tekemään noita muutoksia tuonne. En tiedä minkä takia tää ei nyt sitten toimi. Miksi ei lataa sitä? Eli jos jollakin on tähän hyviä vinkkejä, niin ei muuta kuin pistäkääpä kommenttia, että mikä tuossa nyt voisi olla vikana, että minkä takia se ei niin kuin lataa sitä tiedostoa. Ja nyt sitten heti kun se niin ei onnistunut, niin nyt kun me luetaan vikakoodit, niin täällä on ensimmäisenä ABSn vikakoodit päällä. Ja ei muuta kuin poistetaan ne nyt uudestaan ja nollaan vikakoodit, kyllä. En tiedä minkä takia se ei suostu lataamaan tuota. Tähän jos jollakin on neuvoja, niin otetaan vastaan. Mutta tosiaan muuten ainakin niin kuin tällä hetkellä tosiaan tuo Webasto toimii, uusi akku on vaihdettu ja sitten se akun resetointi on tehty. Pistetäänpäs tuo auto päälle, niin ettei akku kulu turhaan nyt. Mutta joo, en tosiaan tiedä minkä takia mä en pystynyt lattaamaan tuota tiedostoa tuohon, että tämän suhteen otetaan vinkkejä vastaan. Ei muuta kuin katsellaan sitten vaikka seuraavassa jaksossa, jos keksitään, että miten se saisi ladattua, niin ihmetellään sitten lisää. Ei muuta kuin moro!